Hienoa nähdä näin paljon asiantuntijoita paikalla täällä. Mä oon tosiaan Vekko-kotilla tuolta Oulusta, arkkitehti Oulusta. Meillä on siellä semmoinen parikymmenen ihmisen arkkitehtitoimisto. 45 vuotta on toimiston ikää ja itse tulin toimistoon viikoksi kiireapulaiseksi vuonna 1983. Työsuhde nyt on, se on viivä tai venähtänyt siitä, mutta työkuva on edelleen sama. Toimin muun muassa toimitusjohtajana tässä ja meidän toimiston peruskorjauspuoli on ollut paljolti minun harteilla vuodesta 1985 alkaen. Sivukonttori meillä on Helsingissäkin ja sivukonttorin voimi vedettiin muun muassa tuo Stockmannin tavarataloon. Laajennus ja peruskorjaus tuossa 10 vuotta sitten. No niin. Aloitetaanko kuivasti? Mitä tämä suunnittelutyö pitää sisällä? No niin. Tarve, selvitys, hanke, suunnittelu, valmistelu, ehdotus, suunnittelu. Yleissuunnittelu, rakennuslupatehtävä, toteutussuunnittelu, rakentamisen valmistelu, rakentamisen aikaiset työt, käyttöönotto ja takuuaika. Näissä suunnittelija on mukana. Ja meillä on sitten tarkat listat, että mitä kaikkea siinä pitäisi tehdä, erillisiä osa-alueita. No ei mennä tähän. Noin. Sen sijaan, että me tätä prosessia lähtisi aukomaan teille, se on meidän arkkitehtien ja muiden suunnittelijoiden oma asia, rakennuttaja, konsulttien, rakennuttajien, ja määrittelee sen, että mitä kaikkia suunnitteluosasia he haluaa tähän toimeksiantoon pistää. Mutta kaikkea muutahan se sitten peruskorjauskohteissa ja restaurointikohteissa on. On tullut havaitsemaan, että asenne on väärä, eikä ole mielenkiintoa vanhaan rakennukseen. Niin silloin on vaikeaa, koko prosessi on hankala. Silloin ei synny sitä riittävää ymmärrystä myöskään sitä tehtävää ja hanketta kohtaan. Ja tämä pätee niin kuin koko suunnitteluporukkaa sitten. Paitsi suunnitteluporukkaa myös rakennuttajaa ja rakennuttajakonsulttia. Tällaisia tärkeitä vaiheita koko prosessissa on, anteeksi, nyt pitää ryhdytä vähän vettä. Niin, mitä tapahtuu ennen tätä edessuunnitteluprosessia? Suunnittelijavalinnat. Tässä voidaan mennä jo pieleen ja metsään ihan vankasti. Jos rakennuttajilla ei ole käsitystä, että nyt on vaativa kohde, lähdetään valitsemaan suunnittelijoita sitten esimerkiksi pelkään hinnan perusteella, niin kuin monesti käy. Suunnittelijalla pitäisi olla tämmöisissä kohteissa, puhutaan nyt peruskorjauskohteista, niin sanotusta arvokohteista. Tuossa oli Pekka Tatsilla erinomaisia määrityksiä tuohon arvottamiseen. Mutta tämä ylipäätänsä rakennukset, joita peruskorjataan, niin siinä vaaditaan tiettyjä erityisiä osaamisen aloja, joita nyt ei aina uudisrakennussuunnittelijalla ole. Mutta ennen kaikkea pitää olla se harrastuneisuus. Ja tykätä vanhoista rakennuksista. Parhaassa tapauksessa on niin, että pääsuunnittelijaksi valittu voi valita tai vaikuttaa siihen, keitä valitaan erikoissuunnittelijaksi. Ja tänä päivänä, kun tämä on paljon teknistä korjaamista, varsinkin peruskorjauksissa, se, että minkälainen asenne ja tietämys ja osaaminen on LVI-suunnittelijalla esillä, on äärimmäisen tärkeää. Usein se on se koulutustausta siellä taustalla. Silloin kun on korkeakoulu,
taustasuunnittelijalla, niin silloin hänellä on parempi valmius etsiä poikkeavikin ratkaisuja ilmanvaihtoon, esimerkiksi ilmanvaihtoon. Mutta valitettavasti julkisissa hankkeissa hyvin usein käydään tämä kilpailutus siinä nojata, että kilpailulainsäädäntö on tämmöinen ja tuommoinen ja se edellyttää, että pitää kilpailuttaa. Ei se nyt välttämättä niin ole mun käsittääkseni Kuntaliitto on ohjeistanut, että on myös muita valintakriteerejä. Että ei tämä laatu plus hintakilpailutus ei ole välttämätöntä. No sitten. Sitten pyritään, tietenkin rakennuttaja, varsinkin julkinen rakennuttaja, pyrkii siihen, että ei valiteta näistä valinnoista. Tämän takia on laadittu tämmöinen laatupisteytysjärjestelmä, joka on aika kurja, ainakin meitä peruskorjaussuunnittelijoita kohtaan. Yllättäen meidän kokemukset vanheneekin 3 vuodessa. 3 vuotta vanhemmat referenssit, niitä ei lasketa, vaikka olisi miten upeita referenssejä. Sitä mä en ymmärrä, että miksi näin on. Mutta sitten on usein nähty niinkin, että varman päälle laaditaan tämä laatukriteeristö sillä tavalla, että kaikki ne 5 tarjoajaa on saanut samat laatupisteet. Ja sitten se on kuitenkin se halvin hinta, joka ratkaisee. Ja se, joka on eniten väärin arvannut sen hinnan, niin se pyrkii siitä sitten selviytymään siitä prosessista. Mutta mitä se tarkoittaa, joka otetaan takki ihan kunnolla tai sitten tehdään hyvin vähän töitä sen suunnittelun eteen. Ja kun tiedetään, että suunnitteluvaiheessa sidotaan sen korjaushankkeen kustannuksista valtavan suuri osa sekä sen korjausvaiheen että myöskin sen tulevan käytön kustannuksista, niin kannattiko säästää justiin siinä suunnitteluvaiheessa? No niin, ennen kuin varsinainen rakennussuunnittelu alkaa, niin tehdään nämä tarveselvitykset ja hankesuunnittelut. Erilaisia tutkimuksia, selvityksiä, niin tuo Pekka Saatsikin tuossa viittasi äsken. Ja yhtenä tärkeänä tietenkin tämä RHS, eli rakennushistoriaselvitys. No ilman muuta, jos se sama suunnittelija, joka on mukana näissä selvityksissä, hankesuunnitelmaa tekemässä, ymmärtää jo siinä vaiheessa, näkee tämän kustannusvaikutuksia ja saa paljon sitä hiljaista tietoa, pystyy hyödyntämään sen sitten rakennussuunnittelussa, niin kyllähän se projektin kannalta on totta kai arvokkaita. Sen sijaan, että valitaan joka vaiheeseen, kilpailutetaan aina suunnittelijat erikseen. Niin kuin monesti käy julkisissa hankkeissa. Ja sitten on nähnyt paljon hankesuunnitelmia. On semmoisia peruskorjauskohteiden hankesuunnitelmia, jotka on riittävän väliä. Koska aina näissä tulee yllätyksiä, aina ne muuttuu. Aina menee kustannus yli, pitää tehdä muutoksia, karsia, kaikkea mahdollista. Tavoitteen pitäisi olla aika väliä. Kaikkien tavoitteiden. Jos on sellainen kohde, joka ei ole erityisen arvokas, niin sanotusti arvokas, niin myöskin sille laatutasolle pitää olla väliyttä. Ja se, että suunnitteluryhmä, erityisesti rakennesuunnittelija, on mukana kuntotutkimuksissa ja ohjaa näitä kuntoselvitysten tekijöitä. Tai jopa itse tekee niitä, niin kuin meillä parhaissa tapauksissa on ollut. Diplomi-insinöörin rakennesuunnittelija on siellä haalarit päällä ollut tonkimassa rakenteita. Ihan oikeasti selvittänyt, missä kunnossa ne on ja minkälaisia ne on. Sitä ei kyllä nykyään enää kovin usein tapahdu. Mutta tämä on tämmöistä arkkitehdin marinaa nyt, että miten kurjaa meillä on. No niin. Sitten.
Meillä on tässä Oulussa tämmöinen kohde, Oulun kaupungintalon sisäilmaongelmien korjaaminen. Ja mä oon vitsailu, että se olisi ihan hyvin voitaisiin kirjoittaa tuonne isolla punaisella maalipensselillä talon kylkeen, että sairastalo. Tämän päivän media, joka hakee näitä tämmöisiä kohteita, joista saa helposti repäistyä otsikoita, on jo määritellyt tämän sairaaksi tämän talon. Ja silloin kun sillä semmoinen leima on, niin eihän sitä pois saa, vaikka sille mitä tekisi sille talolle. Ja tämä on näitä tämän päivän ongelmia myös sitten. Rakennushistorian selvitykset. Tämä on niin kuin arkkitehin näkökulmasta paljolti nyt tämä asia. Silloin kun puhutaan tämmöistä ei-dokumentoivasta purettavan rakennuksen rakennushistorian selvityksestä, eikä myöskään tämmöisen kaavoituksen apuvälineeksi tehtävästä selvityksestä, niin näkisin myös, että arkkitehti taas provosoinut, moni voi olla eri mieltä. Sitä nyt, että arkkitehti olisi se pätevin tekijä tälle rakennushistorian selvitykselle. Tietysti täytyy olla koulutusta ja kokemusta riittävästi. Tuntee myös paikallishistoriaa, miksi mahdollisesti rakennus on rakennettu tietyllä tavalla, minkälainen rakentajaryhmä siinä on ollut ja niin poispäin. Mutta tämä oman kokemuksen pohjalta, niin rakennushistorian selvitys on tärkeä. Ja sen pitää olla ehdottoman luotettava apuväline ja tietolähde silloin, kun lähdetään suunnittelemaan näitä korjaustöitä. Ja mun näkemyksen mukaan se on toissijasta sitten, että mitä se kertoo asemakaavan vaiheesta, niin kuin useinkin niihin liitetään hyvin pitkä litania, aina sama litania, niin kuin maailman synnystä lähtien, miten tämä asemakaava on kehittynyt sillä alueella. Rakennuksen suunnittelijoista toki ihan mielenkiintoista, nice to know, mutta onko siitä nyt kauheasti hyötyä sitten siihen peruskorjausprosessiin, käyttäjät, omistajat ja heidän intentionsa. Mutta ehdottoman hyödyllistä ja optimaalista olisi, mikäli samanaikaisesti pystytään tämä kirjallisen selvityksen kanssa tekemään sitten tämä rakennusten ja rakenteiden tutkimus. Ja myöskin sisustushistoria, kartoitus, se on yleensä hyvinkin tärkeä osa. Ja totta kai säilyneisyyskartoitus sitten. Tiedätte varmaan hyvin, mikä on säilyneisyyskartoitus, kun olette alan ihmisiä. Että minkä ikäisiä osia siinä rakennuksessa on ja minkä ikäisiä laajennuksia ja niin poispäin. Mutta tämä on tämä mun provokatiivinen väite edelleen, että RHS on nimensä mukaisesti selvitys, ei ole tutkimus mun mielestä. Silloin kun mennään tutkimustasolle, niin se tavallaan se häipyy se rakennushistorian selvitykseen. Se niin kuin käytännön luonne siltä. No sitten se tieto, mikä siinä selvityksen aikana saadaan, niin se pitää jotenkin havainnollisesti yleensä esittää. Ja kuvaahan se on. Se on ollut sieltä Altamiran luolista lähtien, niin se on ollut se väline, millä sitä tietoa levitetään. Tuossa esimerkiksi aika huonosti tuo puukynä jälki toistuu tuossa kuvassa. Paljon nätimpi se on originaalissa se väri. Tuonut Tuomiokirkosta. Tein aikoinaan tämmöisen kuvasarjan. Se oli tilanne, jossa lähdettiin isoa sisäperuskorjausta tekemään tälle kirkolle. Ja siellä sitten väitettiin, että se on aina ollut samannäköinen tuommoinen
harmaan valkoinen sisältö. Ei se koskaan mitään värejä ollut. Näin se ihmisen muisti toimii, se unohtaa. Kaikki nämä vanhat rouvatkin, jotka oli käynyt lähes 100 vuotta kirkossa joka sunnuntai, ei he muistanut sitä sitten noita vanhoja värejä. Joo, siinä sitten niin oli kaikille tavaton yllätys, kun tehtiin värikerros selvitys tuossa kirkossa ja paljastui tuo Engelin aikainen alkuperäinen keltainen sävytys. Katossa oli maalatut kasetointikuviot, sitten tuo kertaustyylien aikainen sitten hyvin kirjava maalauskoristelu, kansallisromanttinen vihreä sävyne, karjalaiset tekstiilikuviot oli piirretty sinne, maalaitu sinne. Ja huomatkaa tämä tekniikan kehittyminen myös tässä. Se oli kyllä myös mielenkiintoista siinä seurata, miten oli tuossa keskimmäisessä kuvassa näkyy jo uunilämmitys. Ja sitten ääniarkkitehti Suksdorf oli ilmeisesti joku sähkösuunnittelijan kanssa aikanaan kehitellyt tuommoisen hyvän valaistussysteemin. Kun puolia kiertää tuommoinen hehkulampurivistö, samoin roikkuu tuolla kuorin päällä, mutta myös alttaritaulu ympäri oli hehkulampurivistö. Ihan kuin noissa peileissä tuolla pukuhuoneissa teatterissa. Mietittiin tuossa, että mitenkäs tuolta lampu paloi tuolta ylhäältä, mitenhän ne vaihdettiin. Tämmöisiä mielenkiintoisia asioita löytyy. Tämä vain osoittaisi, että mikä merkitys rakennushistorian selvityksellä on. Esimerkiksi niin kuin sisätilojen suhteen. Tällä muun muassa pystyttiin niin kuin määrittelemään koko tämä restaurointityön ja peruskorjaustyön filosofia uudelleen. Sillä tavalla, että koska pystyttiin näyttämään, että tässä on ollut aina kerrostumia, oman aikansa kerrostumaan. Niin museoviraston kanssa yhdessä sitä pohdittiin sitten ja todettiin, että kyllä, tähän kuuluu tämän päivän kerrostuma. Eli voidaan sitten tehdä, ja unohdetaan se vaaleanharmaa 60-luvun värikerrostuma ja tehdään uusi. No tässä sitten. Jälleen tätä arvottamisasiaa, mistä toi Pekka äsken hienosti kertoi. Ihan käytännön esimerkki, mitä niin kuin suunnittelijalle vastaan saattaa tulla. Tässä kirjatalo Helsingissä, meistä on suunniteltu tuossa niitä muutoksia tuossa pitkin tai vuosituhannen alkua, mutta 2012 Stockmannin kauppiaat, jotka on aika semmoisia, ei ne paljon kysele, kun ne jotain rupeaa tekemään. Ja ne oli sitten tilanneet sisustussuunnittelijalta tämmöisen sisustuksen uudistamissuunnitelman, jossa nämä vanhat lattiakalusteet olisi hävitetty ja olisi tullut uudet tilalle. Siitähän nousi hirveä myrsky sitten otsikoissa. Jopa Tukholman lehdet kirjoitti siitä, että nyt tuhotaan Alvar Aallon yksi merkittävimpiä liikerakennuksia. Meidät sitten Stockmann pyysi apuun siinä ja tilasi tuon rakennushistorian selvityksen siinä. Ja sen avulla todettiin, että tuo nimenomainen kaluste, mikä säätiö oli hätäpäissään kirjannut, että se on Alvar Aallon suunnittelema, todettiin, että ei se ole. Ei se ole ollenkaan, että se on suunniteltu jo siihen 31 vuonna valmistuneeseen tavarataloon kirjaosastolle. Vähän modernisoituna, kuten näkyy, että siinä on levyä tuossa sivussa. Ja nämä on toki Alvar Aallon toimistossa. Eli Alvari vissiin on skitsannut sitten tuon kirjatelineen päälle. Et sen verran siinä on Alvar Aalto, mutta tästä paljon keskusteltiin sitten ja
ja tuota, siinähän säätiö teki esityksen, että kirjatalo suojeltaisiin lailla. Ja tämä nykyinen laki rakennusperinnön suojelemisesta niin on aika ankara. Käsittääkseni siinä määritellään hyvinkin tarkkaan kaikki se, mikä lailla suojellaan. Esimerkiksi tässä tapauksessa kaikki kalusteet olisi erikseen määritelty siellä. Ja jos niille kalusteille joku jotain tekisi, niin sehän on rikoslakia. Se on, jos poliisi tulee jo putkaan, alkaa prosessi. Näin nimittäin kävi rautatalossa siinä naapurissa. Meidät huudettiin hätiin siinäkin, kun isännöitsi oli ruvennut korjaamaan marmoriporrasta. Se oli hyvin kulunut ja uusimaan marmoreita. Ja siellä oli museoviraston edustaja kävenyt ohi ja katsoi, mitä helvettiä täällä tapahtuu. Ja poliisiautot paikalle. Tämä on arkkitehti joutuu mitä ihmeellisimpiin tilanteisiin. No niin. Mutta jos puhutaan edelleen tästä taustatyöstä ennen kuin lähdetään suunnittelemaan. Niin kuinka moni teistä asuu ennen viimeistään 1959 vuonna valmistuneessa talossa? Käsi pystyy. Nyt on paljon asiantuntijoita paikalla. Kukaan ei saa väheksyä nyt omaa osaamistaan, koska se, että asuu jossakin tonnikäisessä rakennuksessa, niin väistämättä tarkoittaa, että on pitänyt perehtyä sen talon rakenteisiin, sen talon tekniikkaan, sen toimivuuteen. Ja se oma kokemus on monesti hyvinkin tärkeä. Mutta tuommoinen pienenkin rakennus, niin kyllä kaikki asiakirjalähteet, käyttäjäkokemukset, valokuvat, rakenteiden selvitys, pinnoitteet, tyylipiirteet, kalusteet ja pienetkin yksityiskohdat niin kertoo sitä, antaa pienen vihit sitä rakennuksen historiasta. Ja sanoin sitten, jos ei ole muuta tutkimuksia, niin puukko käteen, nenä teräväksi, pieniä koeavauksia ja sitten kun vertaa vastaaviin rakennuksiin muualla, niin pikkuhiljaa se alkaa selvitellä, että mikä se rakennuksen kunto esimerkiksi on. Ja tietenkin on hyvä katsoa pienissäkin kohteissa maapinnan tasot, onko liikaa kasvillisuutta, mihin ne pintavedet kulkee, pohjaveden taso, jos mahdollista. Mutta jos on tehty näitä selvityksiä, tutkimuksia, katselmuksia, laboratoriotutkimuksia, toimenpidesuosituksia ja muita, niin kannattaa olla kriittinen, koska jos ne on kilpailutettu ne tekijät, niin kuin meillä tässä yhdessä kohteessa on halvin, insinööritoimisto, joka on tehnyt näitä niin sanottuja kuntotutkimuksia, ne voi heittää roskakoriin saman tien, kun niitä vähän kriittisemmin tarkastelee. Siellä on suosituksena esimerkiksi, että välipohjista korjataan lauriokohdat, tai suositeltavaa olisi, että ne uusitaan kokonaisuudessa. Siis tämmöinen kuntotutkimus. Kannattaa olla hyvin kriittinen. Tuossa on oma laboratorioni, vähän ennen remonttia, meillä on rantasauna. Ja siinä se on niinku oma sauna aina se hyvä, jossa voi niinku testata tätä tekemistä. No tässä tulikin toi, Pekka Satsi kertoi jo nämä arvottamisen. Sisällään näitä omia osia siitä. Mutta että tuo arvottaminen etukäteen, niin sitä täytyy tietenkin täydentää sitten tuossa suunnittelun aikana. Tämmöisiä isoja ongelmia arvokohteissa. Ne on suunnittelu, mutta myös rakennussuojelun ongelmia tietysti on nämä suuret käyttötarkoitusmuutokset. Jos kirkosta tehdään kapakka, niin kuinka paljon se sitten sitä rakennuksen arvoa sitten vähentää. Modernit rakennusmateriaalit. Voi voi.
silloin kun niitä on 60-luvulta lähtien noihin vanhoihin rakennuksiin laitettu, niin niistä on paljon harmia sitten nyt tällä hetkellä. Mutta kun niitä käytetään edelleen peruskorjauksissa ihan samalla tavalla, kipsilevyä, muovimattoa, kaiken maailman plaanoja, lateksia, se on ihan tätä päivää. Nykytekniikka. Mistä se johtuu, että vielä parikymmentä vuotta IV-konehuoneessa riitti, että siellä saattaa pelata pingistä. Siellä pitää pystyä pelaamaan jo tennistä siellä IV-konehuoneessa tänä päivänä. Pieni provokaatio. No sitten energiaesteettömyys ynnä muut määräykset. Näillä onneksi suojelurakennukset kuitenkin on vapaita näistä energiamääräysten noudattamisesta, mutta tämä on paljon arvorakennuksia, joita ei ole vielä suojeltu. Ja ne on sitten alttiina sitten sille, että näitä energiasäästön nimissä sitten tehdään näitä älyttömiä ratkaisuja. Sisäilmaongelmat. Pidetään pieni hiljainen hetki. Tämä on kauhea asia. Tämä on todella paha asia, tämä sisäilmaongelmat. Varsinkin kun niitä korjataan sillä samalla tavalla, millä ne on aiheutettu, ne samat ongelmat. Elikkä tässä, varsinkin tässä asiassa, että onneksi on, alkaa olla muutakin tietoa kuin tätä perinteistä, sanon insinööritietoa. Eli esimerkiksi Mirja Salvio ja Salonen on paljon tutkinut mikrobiologiselta pohjalta. Tiedätte varmaan hyvin nämä tutkimukset, että se mitä syytetään mikrobeja, että niitä pitää niin kuin mikrobit aiheuttaa sisäilmaongelmia, niin kyllä, totta se on Salvio ja Salosen mielestä. Se on se yksi ainoa mikrobi, se pahis, joka on jäänyt jälkeen sen jälkeen, kun kaikki hyödylliset mikrobit on tuhottu sieltä. Esimerkiksi latekseissa, muovimatoissa, pesuaineissa, ilmanvaihtolaitteissa käytetään sellaisia kemikaaleja, jotka tuhoaa ne hyödylliset bakteerit, heikentää niitä vähintään, jolloin ne pahikset tappaa loputkin niistä. Näissä Petrimale-kokeissa oli todettu näissä Helsingin homekouluissa muun muassa semmoinen, että kun yleensä hengitysilmassa on ulkona satoja ja tuhansia erityyppisiä mikrobeja, siinä oli yksi ainoa jäljellä enää siellä sisäilmassa. Maailman puhtain ilma, mutta se oli kaikista vaarallisin se mikrobi, mikä oli jäljellä, joka sitten eritti toksineen. Mutta tämä on vasta tulossa tähän peruskorjaukseen näin. Ja millä tavalla tämä niinku tulee vaikuttamaan sitten tähän suunnittelua. Miten me suunnitellaan näitä sisäilmakorjauksia? Sitten on tietenkin asumismukavuusvaatimukset. Ne ei aina sovi yhteen vanhojen rakennusten korjauksen suhteen. Se, että miten ne parhaiten olisi syytä korjata. Ja totta kai silloin, kun korjataan moderneja rakennuksia, jo alun perinkin funkisrakennuksissa saattaa olla hölmöjä rakenneratkaisuja. Mitäkö ne säästää vai mitä niille tehdään? Eli loppupäätelmänä, että tuhotaanko tämmöisessä normaalissa peruskorjaustyössä enemmän kuin säilytetään tätä? Tuhotaanko ihan tarpeettomasti? No vielä suunnittelu tässä tämä ensimmäinen sivu pähkinänkuoressa. Luonnosvaiheessa sinne täytyy olla se visio, vaihtoehtoja, myös käyttötarkoituksiin, teknisiin järjestelmiin. Nimenomaan tuo ilmanvaihto. Ja myöskin tämä kustannustarkastelu, ettei se lähde ohjaamaan sitten, kun nämä kustannukset ylittyy, niin väärään suuntaan tätä prosessia. Ja lupavaiheessa pitää olla, jos suinkin mahdollista, melko änkyränä sitten tuon lupaviranomaisen kanssa, rakennusvalvonnan kanssa. Heillä on velvollisuus soveltaa vanhoissa rakennuksissa määräyksiä. Sitten ongelma on tietysti nuo poliittiset päätökset, lautakunnat ja muut, että minkä kannan ne sitten ottaa.
vaikka lasketaan asiakirjojen ja toteutussuunnittelun vaiheessa sitten testata, että oliko se visio oikein. Ja detaalithan ne tekee sitten sen, varsinkin sen ulkonäön, että mikä, miltä se sitten näyttää se rakennus. Mutta peruskorjauskohteessa, kuten kaikki varmaan ymmärrätte, niin tämä rakentamisaikainen suunnitteluvaihe on myös hyvin tärkeä. Työmaakäyntejä on aina paljon. Rakentajia kannattaa kuunnella. Nekin on asiantuntijoita. Ainakin. Ja sitten on semmoisia, jotka luulee olevansa asiantuntijoita. Ja yllätyksiä tulee aina, jotka täytyy ratkaista. Mutta jokainen kohde on yksilöllinen ja tulee organisoida omalla tavallaan sitten. Ja se on paljon pääsuunnittelija asia sitten, että miten se suunnitteluryhmä organisoi. Tuossa nyt oli tämä iso projektiorganisaatiokaavio. Sitten ei kannata kovin tarkkaan lukea, siellä on hirveästi vastuutuksia. Edelleen summataan tässä. Aito innostus, koko prosessia ja koko porukka pitäisi olla samalla asialla. Pääsuunnittelijalla on isoja velvollisuuksia, ihan niin kuin lakiin perustuvia, mutta myös sitten ennen kaikkea tämä tiedon jakamisessa ja koordinoinnissa. Mutta täytyy muistaa, että erikoissuunnittelijat vastaa aina omia suunnitelmansa oikeellisuudesta. Se ei ole pääsuunnittelija, joka vastaa kaikista, jokainen omista suunnitelmista. Ja kyllä se on niin, että jos jollakin konstilla saa innostettua se urakoitsija ja se porukan siellä työmaalla tähän, että nyt tehdään upeata kohdetta ja hienoa työtä, niin. Silloinhan se menee kuin tanssi tämä prosessi. Ja tuossa mulla on ollut onni siinä, että sitten näitä maalaustöitä näissä restaurointikohteissa, niin olen useassakin päässyt tekemään sitten tuon rakas vaimoni, joka on restaurointimaalarin mestari. Firman nimi on Sapura Pinimainen. Kiitoksia. Tässä on sitten tämä mun sauna, minkälainen siitä tuli. Kiitos. No niin, onko Veikko Kotilalle nyt kommentteja tai kysymyksiä? Veikko yritti kovasti provosoida. Provosoidukka. No siellä. Hei, Ritva Lappalainen, Tuusulan tilakeskuspäällikkö arkkitehtikoulutukselta. Kovin paljon mainostit ja painotit yhteistyötä ja sen, että jokainen alalla on ollut niin kuin tietää ja tuntee, että työmaalla pitää puhaltaa yhteen hiileen. Ja kiinnostuksesta kysyisin, kun kuitenkin iso arkkitehto, josta säkin vedät, niin onko ollut keskustelua ja ajatuksen vaihtoa, että allianssimallia voisi soveltaa näin, koska tällä hetkellä käsitys on, että allianssimalli käy vain yli 25 miljoonaisiin hankkeisiin, kertoo sekin omaa kieltään. Mutta allianssimallin idea on tämä, että keskustellaan ennen kuin lähdetään tekemään. Niin mitä, olisiko sinulla joku näkemys tähän asiaan? Soveltuisiko näihin hankkeisiin? Kieltämättä, jos allianssimalli olisi kevyempi toteuttaa, tokihan se olisi hyvä. Mutta tällä mallilla, mitä olen keskustellut tämmöisten suunnittelijoiden kanssa, jotka on ollut mukana siinä allianssimalleissa hankkeissa, jotka on ollut pienempiä tämmöisiä 10-50 miljoonaa tämmöisiä koulukohteita ja muuta. Kyllähän on kokenut, että siellä on paljon epäkohtia sitten. Esimerkiksi tämä palkkaus- ja palkitsemisjärjestelmä on monestikin semmoinen, että he niin kuin suoraan väittävät, että mitä vähemmän töitä teet, niin sitä enemmän palkitaan sitten siitä, että saa bonuksia siitä, jos on vähän tehnyt. Mutta me ei oltu mukana tämmöisestä, että omakohtaista kokemusta ei ollut. Mutta sitä kehittämällä, niin sillähän se saataisiin se niin kuin yhteinen näkemys siitä. Mutta joku kevyempi malli, tämä nykyinen.
Joo, kiitoksia hyvästä esityksestä. Mä olisin kysynyt, kun painitsit rakennusvalvontaviranomaiset, jotka tekee tärkeää arvokasta työtä ja yhden osaamista arvosta, niin ootko huomannut tämmöisen korrelaation, että mitä vähemmän on osaamista ja kokemusta, niin sitä helpommin ikään kuin vetäydytään näiden pykälien taakse piiloon. Että kun on näkemystä ja osaamista, niin uskalletaan myöskin sitten soveltaa. Onko tämmöistä tullut vastaan? On. Tämä on juuri näin, että rakennustarkastajissa meillä on tuon kokemusta eri paikkakunnilta ja sitten samaltakin paikkakunnilta niin monesta peräkkäisestä rakennustarkastajasta. Ja kyllä sellainen kokenut niin kuin suunnittelija rakennustarkastajana uskaltaa ottaa riskejä ja selvittää ja haluaa selvittää ja hakea uusia malleja sille, eikä piiloudu sitten näiden määräysten taakse. Ja siinä on taas, että on riittävä koulutus ja kokemus. Niin kyllä, olen huomannut. Sä varmaan kanssa. Joo, sanoit tuossa, että rakennushistoria selvityksen pitäisi aina tehdä arkkitehti, ja siitä olen samaa mieltä, mutta rakennushistoria selvitysten suurin ongelma on se, että ne hallinnomaan unohtavat talotekniikan arvottamisen kokonaan. Ja siinä nyt on alkanut ilmetä, että näitä rakennushistoria selvityksiä laativat arkkitehdit pyytävät sitten LVI-suunnittelijoita apuun. Ja se on hyvä asia, koska silloin tulee arvotettua myös se talotekniikan säilytettävä osa. Tuo on erinomainen kommentti, ilman muuta. No niin, mä jatkan. Mä oon Jorma Latva. Liittyy siihen rakennushistoria-asioihin, kun olet hienosti kategorisoinut tärkeät ja vähemmän tärkeät tai sekundääriset. Ja musta sekundäärisiin meni nyt semmoinen asia, joka on musta äärimmäisen tärkeä. Koko suunnitteluprosessissa on se intentio, mitä me tavoitellaan, mikä on se idea, mitä tehdään. Ja jotta vanhassa rakennuksessa se korreloissa rakennuksen kanssa, niin kyllä se vanha intentio pitää, se on musta niin kuin primääri asia, joka pitää ymmärtää ja selvittää. Siinä mielessä ilman sitä ei ole oikein muuta kuin rakennusosien korjaamista, ja se ei ole musta kuitenkaan niin kuin kestävä ratkaisumalla. No joo, kyllä täytyy vetäytyä tuosta väitteestä, niin tämä intentioiden osalta kyllä. Joo, tokihan se, että mihin tarkoitukseen rakennus on alun perin tehty. Siinä on meillä mielenkiintoisia esimerkkejä. Muun muassa tuommoinen keskustelu on herättänyt tämä samainen kirjatalo. Että Alvar Aalto oikein kirjallisesti oli jossain niin kuin kirjoittanut, että hän on suunnitellut sen sitä varten, että siellä on helppo tehdä muutoksia. Sen mukaan, mitä niin kuin vähittäiskaupan vaatimukset tulevien vuosikymmenten aikana vaatii. Mutta nyt sitten tämä suojeluhomma onkin vastaan tätä intentiota. Olet oikeassa, että kyllä nämä pitää tuoda siinä esiin juuri tämmöiset merkittävät asiat. Siinä on rakennushistoria selvä. Vielä yksi kysymys. Kiitos. Sen jälkeen näkin museoviastosta ja minulla olisi ollut vain yksi sellainen pointti, mihin mä olisin halunnut vähän kiinnittää huomiota, kun mä olen tuossa viime aikoina lueskellut sellaista ruotsalaista Matias Legnerin ja Mia Geijerin kirjoittamaa kirjaa, jossa he on käynyt läpi niin kuin Ruotsin museo- ja arkistolaitoksen rakennusten sitä niin kuin ilmastohistoriaa, sisäilmastohistoriaa. Ja siinä kirjassa niin kuin aika selvästi tulee esiin se museorakennuksen sellainen erityisluonne, että se on, että siellä on otettava huomioon sekä se itse rakennus, että museorakennus, tai mikä se on ennen ollutkaan, ja sitten siellä on sen henkilökunnan viihtyvyys otettava huomioon, ja sitten niiden esineiden viihtyvyys, eli niiden, joko niitä pitää esitellä tai niitä pitää säilyttää. Ja sitten on vielä yleisö. Ja niillä kaikilla on välillä ristiriitaiset tavoitteet. Ja kaikkea tätä hommaa, näitä neljää tavoitetta yritetään sitten ylläpitää sillä ilmanvaihtoteknologialla. Jolloin se niin kuin teidän esityksissä jo tuossa viitattiin, että se,
se on niin kuin todella olennainen juttu museorakennuksessa ja aiheuttaa suunnattoman määrän päävaivaa ja erilaisia ristiriitoja. Mutta sitten niistä esimerkiksi konehuoneista, niin mä nyt kun Kansallismuseon, me tehtiin museovirastossa sellainen valtiolle rakennettu kirja viime vuonna, edellisvuonna, niin siihen tehtiin sellainen yhden aukeaman kuvaesitys tuosta Kansallismuseon automaatiotekniikasta. Ja se sana automaatio jotenkin viittaa niin kuin tekniikkaan ja koneisiin ja ajatellaan, että se toimii jotenkin automaattisesti, mutta se valokuva, joka siellä seurasi sitä sen automaation tekijää, joka on ihan ihminen ja useita niitä, niin ne tilat, mitä siellä rakennuksessa on oltava sitä ihmistä, sitä automaatioihmistä varten, niin ne ei ole siellä ihan turhan takia, että se on sellainen työekonominen asia myös ja ihmisiä varten. Ja sitten tästä, kun sä mainitsit tuosta asenteesta, niin se on minusta tärkeämpi kuin tämä korkeakoulutus. Et meillä on tällä hetkellä, mä voisin sanoa, että Suomen parhaat suunnittelijat ei ole korkeakoulutettuja. Heillä on oikea asenne. Kyllä. Samaa mieltä asenne. Joo, kiitos kaikille kommentoijille. Varmaan mennään eteenpäin. Kiitos vielä, Veikko.